Mikke, ylemmäs jo. Ylemmäs jo, ylemmäs jo, ylemmäs jo, tee syvyyttä meille. Väretsi! Väväppä! Lähde sinne! Jätkä sen pelissä! Älä jännitä! Mikke, ylemmäs! Ylemmäs, ihan sinne keltaisten! Sinne vaan! Panikki! Apu! Hyvä väpä, jes! Erittäin hyvä väärä! Huolella mannittu! Mutta vaan! Ja merkkaa heti! Löydä oma! Ja löydä oma taas! Hyvä puhe, Leo! Jatka väpä, jatka! Rohkeutta, Noa, rohkeutta! Merkkaa sininen jo! Nopeammin reagoi! Yritetään pidettä, ei ehkä niinku... Noa, ketä pidät? Lenni, ketä pidät? Niksu, ketä sä pidät? Väpä, ketä sä pidät? Nopeammin! Ja nopeesti vaan! Nyt eti sininen kelsu sieltä! Kummalta puolen puolustat? Niksu väpä, Noa, löydä! Mä väin öö! Utoset ja vitoset pelaa siinä areenan takana. Lipponen nitke vähän liikkeitä sinne väleihin, Noa! Liikkeitä! Jees, Lenni! Aatokselle apu! Pyydä, Niksu, pyydä! Hyvä valinta, Rekki! Mikä puhuu sinne? Hyvä, Noa! Lenni, tausta! Retsi! Tuu siihen ulkopuolelle vaan! Tuu vaan! Uskalla! Ihan kiva heitto! Ole! Rähinä sinne, iskä sisään! Meno! Vaatos! Hyvä sininen, jatkuvo! Hyvä Lenni, väpä! Kato kenttä! Jatka väpä, jatka! Hyvä Nikke! Loistavaa! Tuki sinne! Mitä Leo, ei ollut paljosta! Löydä! Löydä sininen! Löydä! Oma pelaaja, löydä jo! Ees hyvä! Ja löydä kaikille! Väpä enemmän keskusta nyt! Jees, sininen! Mikke tuu auttaa, Ryppä tuu auttaa, Niksua siellä, jos saa! Se on aika normaalia, että se tekee. Leo, pyri tyhjään tilaan, sieltä liikkeitä! Apu Lenni siihen! Ei järkeä, ei tarvita mitään! Hyvä, Atos! Hyvä, Noa! Hetikin!
Väpä tiedosta yksi sulle. Miksu anna Väpälle apu siihen. Ete. Hyvä Leo. Ei mitään oo uutta vaan, löydä vastustaja. Kavenna vaan Niksu siihen, auttaa. Kuusi pelattu kohta. Ryppö ylemmäs, aiheuta vaaraa sinne ylemmäs. Ylemmäs vaan, Nikke, saadaan tilaa keskelle. Hyvä Noa! Hyvä Leo! Vie Niksu, vie! Jees Väpää, hienoa! Jatka, Ryppö, jatka, hyvä! Merkkaa Väpää, merkkaa! Merkkaa maalilta sininen myös! Meneekö sinne kärkeen joku? Muista, Leevi, muista, että meidän kaikkien ei tarvitse tulla puolustamaan. Meillä on kaksi kärkeä, niin toinen voi jäädä tänne vähän ylemmäs. Täällä on vastustajan kaksi pelaajaa pohjaa. Sä voit jäädä puolustamaan niitä vastaan. Nyt Nikke ja Leo menee molemmat, aina tulee maailman. Meillä on tosi pitkä matka tulla sitten ylöspäin. Käydä vaan! Loistava Niksu! Merkkaa sininen, merkkaa, pyritään riistää siellä! Pyri riistää! Vaatos! Anna paine! Mikke! Heti ylhäältä, Leevi, ylhäältä, löydä ylhäältä! Heti sieltä keltä! Pitäisikö Nikke ottaa verkkari pois? Pitäisikö ottaa verkkari pois? Leevi, paine siihen! Ja tuki, kato! Jes, Leevi! Lenni, kontrolli, onks vähän... Näin pelaa! Kato mua menee! Tuolaspäin, Niksu, kontrolli siitä! Lenni lähemmäs! Leo! Väretsi! Liikkeelle! Leo! Niksu! Ota vaan rohkee eka, että sä oot hyvä tuomaan sen pallon pois sieltä. Pyrit tuomaan itse. Saman tien liikkeelle. Katsotaan nyt. Ei ainakaan kysely ei välttämättä. Ainakaan mun kokemuksella auta. Nyt mä pidän kuukauden. Tuo pappi, eikö paljon tuo pappi? Ei, ne on itse voi jäädä käveleen tuolta. Iske Viljami, iske! Jees, jatka! Hyvä, Aatos! Pyydä vaan päin. Leevi vilkku ei ihan vierekkäin. Hyvä ajatus. Heti taas kontrolli, Niksu. Yksi seuraava tilanne ja ristetään meille. Hyvä, Niksu. Tava. Leevite syvyyteen liikkeen, syvyyteen sinne! Jatka vaan! Syvyyteen, Leevi, syvyyteen! Vilkku sinne, Liikkeeseen, Virtanen! Välenni!
Maxin tilalle tähän laittaa. Ja sitten ihan rutosti hommia, ihan rutosti hommia. Hei! Mikä se vaan Virtanen, hyvä! Anna prässi, anna prässi, muut löydä, löydä oma Lenni, yksi kontrolli! Ja iske, jees sininen! Anna prässi, anna prässi! Paine vaan vilkku töitä! Hyvä sininen, tuu alaspäin samalla, tuu alaspäin! Noa Leevi ei voi kävellä nyt! On liukas muuten. Ai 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 ai. Pitsu. Tää sininen pallo keskelle vaan. Jatkuu vaan. Teesä rohkeutta, rohkeutta sininen, rohkeutta. Paljon. Se on kaikille sama kuitenkin. Pitäkää ittene lämpösenä tässä. Voi pistää vähän takkia päälle. Aurinko meni taas piiloon. Antti, olisiko jossain tyhjää tilaa nytte? Sitten liike vaan. Kattaako mennä välttämättä väpän viereen vai missä suunnassa voisi olla? Kyllä. Pela, pela! Sininen pää pystyy! Rohkeutta enemmän! Uskalla mennä kroppaan kiinni! Ja apu! Apu! Liikkeelle! Antti Leevi vilkku! Väväpää! Väleevi! Noa, löydä yksi, kun tuu puolustaa, löydä yksi vapaa. Noa, maali, omaa maalia kohti, niin löydä vastustaja pelaaja samalla siitä. Meillä on hölkkää liikaa mun mielestä. Taas niin. Ai, ai, ai! Mille tää saa taas 10? No en tiedä, mutta kun... Huomasitteko mitä tapahtui veron jälkeen? Siellä oli kolme jätkää vapaana, kun tämmösen... Mitä meidän jätkät teki? Katso sitä ylärimaa! Tälleen! Nyt sininen uskallusta! Luota ittees, ootte taitavia kyllä! Jes Lenni, hyvä! Hyvä Noa! Loistava Noa, näitä tarvitaan, jes! Kuka vaan sininen? Huomasiko vaihtopelaajat heti, kun uskallettiin lähteä tuomaan sitä palloa, eikä syötetä semmoista metrin tökkäsyjä. Me saadaan tuotua se pallo kyllä pois tuolta. Pallosta pitää vaan ottaa vastuuta nyt. Antti, peli mukaan! Antti! Antti, maalinteko, Antti! Hyvä väppä! Jees, loistava Väinö!
Vaatti, tuu. Vai Väinö, ota Antti kiiviä, ota kiiviä. 3-1. Jees, Noa. Hyvä työ. Ja löydä keltainen. Sininen ja pelaat nopeammin vaan. Rupeeko täällä nyt sataa? Okei, nyt palautta. Tää tuulee. Ei kyllä käy säkäkään. Leevi, Vilkku, Antti. Ei oo Viljami aina. Sulle on osunut nyt vaan. Ei, älkää antako se haitata. Rohkeutta. Äskelle sanoi, että laittaa ei-merkinnän näihin. Rohkeutta vaan lisää. Siellä Leevillä tuli loistavia kuljetuksia. Hienosti päästiin ylöspäin. Jesatos! Hyvä ajatus! Pelaa Sirinen! Mitä siinä kävi? Tuliko se vaan niin puskista, että... Me tehtään yksi maali, me ei voida... Vähän tuli niinku takaviisi, ei se varmaan odottanut. Minusta tuli 5-0. Ryyppä te syvyyteetä, te vaan, pyri sinne selättää. Puolustajan selän taakse pyri aina kun meillä pallo. Sinne vaan liikkeitä. Sinne vaan, te vaikee sille. Se on liian tunnollinen puolustaan toi ryppä tossa. Jätkä takki, laittakaa takkia päälle. Tää loppuu ihan kohta. Vanoa! Mikkelä, laske liikaa. Ekana Leo vaan, hei! Lenni keskusta! Kumpi oli tää laita, ryppä vai Lipponen? Lipponen. He. Leo, yksi kontrolli samalla. Väärä heitto. Ohjeista nyt! Pitäisikö tän ikäisissä ohjeistaa vielä? Pelinohjaaja kuitenkin. Mun mielestä varmaan saa uusiakin vielä, kun on pelinohjaaja. Sitten kun on tuomari, niin se ei tarvii. Lenni yks kiinni! Kyllä jossain. Tokossa se laita! Hyvä Noa, Niksu! Hyvä Leo, tuu vielä! Hyvä Leo! Rohkeutta Nikke vaan! Jatka Noa, jatka! Jees, Niksu!